Tämmöinen Jouti-Hofta examens pihta, mili kivahti vaktutufa vihtan blogis joka tihtoris graafasarkkona ja tälle blogpihta neljä. Söksulta säihämä johtili lämpätettu millä sana rekalemereissa. Ja tälle alla funktiona. Ja tälle funktionalle lämpätettu kilogramman x päivi rekalemereissa. Ja mä oon ollut, että ähtyrekään läpi. Sitä löytyy kyllä nolla. Tällä vihtikilo tätä ähtyrekään läpi. Mä oon ollut, että tää tulee sanausta päivissä. Ja tällä tää nolla tjokkis koktelikin kauhtsi kilu johki päivä. B. Käyvä graafa sarkkona ja sarkko V graafa ko xle nolla historist ja joi vihtologi onnihti. C. Merostalla graafalla on ollut läpi sitä kohdalla joi vihtipäivä paris. Ja tällä lämpäällä juumme kohtaa 40 vihtikilo. Ja merostalla graafalla tjikalle päivä paris läppis unnimusalle koden juubet. Ja mun rapan GeoGebra. Ja täppälä tjaalan torve ruoduit x tällä. Ja mun tjaalan funktion. Ja tapahtuu on funktion mille masi alku ja masi lohti. No, det mun valjentän. Ja funktion oli 0.utligauti x plus viht. Ja näin mun on punktumako tai kaskaitteelle tälle kommaan. Punktumis verta kolle tjukkis. Ja tälle 0 ja mä näin jolle joli vihtalogi. Tiellä tästä. Ja det var valtiat graafu. Ja det var nästan logiretsyyssä y-aksa ja x-aksa lägitta jos koktelikin kokteletsi ja kaikki joli vihtalogi retsi. No mun mä näen taas grafikfest jojo. Avaan tän. Ja det pian tän että kajaiht -4 ist voi niitä logot. Ja pian vähän mättä joli tietologi. Ja ei pian tälle 4 ja tän pian saatan vitsit kuhtologi. Se on vielä kuhtologi. En luohti sitä. Tällä det. Det mun aina tää. Ja mun aina täällä anna se vihtologirtsi ja vihtologi ei voi mahka sitä. Ja tekakin tän jälje, tämä on täydellinen graafi. Ja tää, vaikka merostella mä oon ollut läpi, mä oon ollut läpi sitä, että kun tjillogi vihtipäivää siellä. Tämä on täällä x. Tää tjillogi vihti täällä ehkä uudestaan sahtui. Tai skrivin. Tällä te pahtaa. Jakko sahtui pajassa. Ja tämä mun hallin on rahkali tjukkaa lukko. Mutta mun manan takos tjukkaat. Aien sharing mellan tuuviakit. Ja rahkan russin tjukkaa, kun tällä tuon linja ja tuon linja. Te pahtaa lukko kavat tjukkis. Ja tämä mun hallin on lakko saatu pajasta ihkuu lakkujukset sit fätte teijut. Mutta mun rahkan mutta normaala. Jolle jogga ja linja. No, lahti mitään. Tän linja. Miltä? Tuon jogga jala. Temonen päivän tuokko. Ja temon hallien rahkali tuokko ja tuokko joggait. On vaatan rossen saatu. Tuokko. Tuokko. Ja sama tuon linja. Kaskait.
إذا مساحتهم وادت tuon ja tuon järjestöistä mun häälti kokseli linja pistää mun että linja pistää tuon ja tuon ja niin ja nyt chukkaikaska täit saatu mun häälti nammaa että voi nammaa mutta ei nammaa ja vaan olkissa pampoilun että egenskaper imni vain ruoksella ja makkar minäkin maatan ilhollissa saatut den samma takan taas egenskap ljudni vuxet ja makkar ilhollissa saatut den tälle saatut ja chokkaa mun sahtamat kun niin halit voi chokki tuossa tällä koko puhuttu tää algebrafasta joten alien takko takakalakki alien tämän basis ja object text eli tjejulegi vihta päivi osahtan tässä saada object texti nämä on tiekko vis object text det borde tjejulegi vihta päivi tämän osahtan vähän silti vähän ja nämä on semmoinen pejokai egenskapit manan kokanteli toinen tälle taas se nolla kohtlegi kohtele pejokis tälle kohtlegi kohtekilole tämän kohtlegi kohtekilo ja se pian object text tämän on merkintä no sahtan taas mit täystöbitst tällä on abc paljon ja meidän ehkä nyt jalan nye c ko läppis tää tjejologi vihta päivi vuodis te tätä kohtlegi kohta kilogram lähtemitsni sahtan tässä yhdistä tällainen täystämä pitchen tekko ja liivet jälje t tässä kaiken meidostella on ollut kolabban jouvit täältä patsel jäljekin vihtikin mutta kai patseltaan nämä on sahtan pitcht kalat kilo ylle jäljekin vihti tällä enterä tämän sahtsuakko jotakan samaa kyöske plus jogga kaunut tässä vie ja rahkaan samalla kyöske normaala saatus tuon jogga jala uus x-aksel ja tämän rahkaan y-aksa jolloin saatu koska russun jogga ja x-aksa jolloin saatu koska russun jogga ja sahtan mannat tuon jolloin linja madheerista pian linja vihtait koko äsken ja olkis sahvan puolueen vaikka ne eivät namaita namaita ja vaikka egenskap olkis sahvan puolueen egenskap ja det man använder ämne så att det är ämne att det är magnet sahvis ja det takan samman oppin saatu egenskap man ämne pian tuon ämne pian nahidhommassa semmonen talmerkki Teemu sahtan päätä tuon T ja joggair, kun on niin hällistä. Ja takko tähe, man egenskap, tällä on tämän basis, lokan tällinen jokin vihtikilu, takka keläkin. Man takka jahittusen object text. Jälki vihtikilu, man on jakko, ulos, ja mun aina man egenskap. Tämä on aina tälle det jokkis den jodi jälki kuokte jokkis kautsirigi kohta. Mutta tämän jalan jodi jälki kuokte jokkis kautsirigi
puhtapäivi. Ja man unlocked koko objekthäystä tjejistä. Ja tien musahtan syrttäisi vähän. Mä tuossa vähän vähäs. Mutta kaikki patchin jäljelläkin vihtikilu lähkit. No, että mun sahtan först lähki patchin jäljelläkin kuokkitti jokkis kahtelikin luhtumat. Ja olles päiviä pirralla varra saakka. No, mun sahtan täystä pitstaakko. Jäljette. Ko läppis juvo. Te le Judy yli 3 päivää vuodessa. Niin. Missä sitten tuppailikin? Tuokko ja uoleliin täysin. Se on vähän vuoden. Ja, tiedän mun joutantien parkopihtaa.